Huomenta kaikille, se olisi viikon alkua sitten kaikille ja se olisi nyt jo maanantai, mitä se tarkoittaa, 16. päivä maanantai, 16. päivä maanantaita se on jo sitten. Otamme sitten tästä sitten aamulääkkeen naamariin. Noin, ja ennen iltaa pitää katsoa lisää lääkkeitä. Tohon sitten kun otamme lääkkeen. Näin ja... Ynne meni, että lähtee. Tästä se polkastaan sitten maanantai käyntiin. Maanantai 16. Eloista kuukautta sitten vaan. Eloista kuukautta kaikille. Tasapuolisesti vaan. Meikäläinen toivottaa teille hyvää huomenta. Täällä ollaan jo herätty. Mites siellä? Ai niin kuin siellä on jo herättykin, että mitäs on lähtenyt, mitäs on maanantain koulupäivä ja työpäivä lähtenyt käyntiin siellä sitten, että onko lähtenyt ihan jees vai takkuileeko maanantain käynnistyminen sitten siellä töissä ja koulussa? Vai lähtikö ihan hyvissä, lähtikö iloisissa mieli sillä hyvissä, että olet nukkunut tarpeeksi vai? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 7, kun mä laitoin tänne. No, meni nyt 7 sitten. Mä lähtikin 6, mun piti laittaa, mutta 7 mä pistin sitten, mutta ei se kai nyt. Maailma kaadu siihen, että mä 7 kuppia kahvia nyt tohon tumppasin, että mä en sanota sen 6, mutta ei se nyt maailmaa tuu kaatumaan siihen sitten, ei se meikäläisen päivä siihen kaadu. Eli se olisi sitten 16 päivä, 16 yö, se saapuu hiljalleen. Aulikselle, niin pareita, 33 on vasta, 33 viikko menossa. Näin. Kyllä. Joo. Siitä suuaan nyt sitten kahvit suuaan. Nyt suoraan kahvia naamariin. Ihan justiin suoraan kahvia ja... Ennen sitä voisi tehdä täällä pienen systeemin. Otamme tästä tällaista Johnson tällaista otamme tästä nyt sitten tällaista, mitä tää nyt onkas tämmöistä, ravistamme tosta ja katomme tänne suuntaan näin. Lemon. Ja sitten teemme näin. Teemme noin. Noin. Että sillai. Joo, siitä se lähtee se. Ja sitten se lähtee kohta mä suon kahvia. Mä oon jo hampaa pessy ja partaa pitäis pikkusen ajaa tosta ja... Siitä se sitten lähtee, se sitten lähtee ja laitetaan tuosta TV päälle tosta sitten ja on toi kyllä komea toi 50-tuumainen TV on kyllä mukava ja mukavasti tulee antaa musiikkia toi sitten, musiikkia pystytään kattoon tällä. Argus. Kyllä se hyvin tulee musiikit siitä ja tai ääni toistuu mukavasti siitä ja passo on mukavasti tuolla
tietokonepöydän alla langattomasti. Ja... kyllä se siitä lähtee sitten tämä aamu sitten tästä mukavasti tälläin käyntiin sitten. Ja... sitten mä kattelin eilen vähän elokuvia, elokuvasysteemejä. Sitten täällä on tämmönen elokuva Clint Eastwoodista kuin Hirttämättömät. Pitäisikö katsoa Hirttämättömät? Ja... sitten mä löysin, joku oli lahjoittanut mulle, montako kautta, ei kun hetkinen, montako tässä on, 4 kautta, ja sitten mä en tiedä, onko mulla ne elokuvatkin tossa vielä jossakin, mutta 4 kautta sarjaa, kun sinkkuelämä sarjaa 4 kautta, että tätä hitsin sinkkuelämä sarjaa. Niin 4 kautta, joku oli sitten joskus lahjoittanut mulle sitä, niin paljon tullut sitten 4 kautta. HBO:n sarja toihan on sitten, niin kuin alkuperäissarja on sitten, niin 4 kautta. Sinkkuelämäsarjaa, joku oli lahjoittanut sitten, sen mä piti laittaa tosta kanssa onnekin. Sitten. Sellaista. Sitten tuolla oli, sit mä huomasin, että PS Storessa, eli PS Store, mä en tiedä miten Xboxilla se on sitten, miten se Xboxilla menee, mutta kun meikäläisestä tulikin sitten, silloin kun mulla se Xbox 1 oli, se ensimmäinen Xbox oli, niin se ensimmäinen Xbox, niin mä ajattelin, että mä käytän niin kuin Microsoftin Xboxia pelaiden sillä, ettei musta tuu Sonyn, niin kuin ei tule niin kuin Sonyn käyttäjä, mutta sitten yhtäkkiä musta tulikin Sonyn käyttäjä. Ja sitten se Xbox-homma jäi sitten kokonaan, sitten kun mä sain sen PS3. Kiitos vaan lahjoittaneelle siitä, on ollut hyvä konsoli, kiitos lahjoittaneelle siitä. Kun mä sain sen PS3 ja sitten yhtäkkiä mulle tuli PS4, siitä kiitoksia PS4:sta. Sekin on ollut huikea konsoli. Ja sitten vielä kiitoksia lahjoittaneelle PS5:sta, niin sen takia, että kun mulla oli se PS, niin mulla oli se ykkönen, mä pelasin joskus siitä PS1:stäkin. Joo, mä pelasin sitä, mutta sitten mä hommasin itselle sen Xboxin, sitä mä pelasin enemmän sitten. Ja sitten mä sain sen 3, kiitos vaan sitä 3, sitten tuli 4, iso kiitos 4 ja 5:stäkin vielä, ja iso kiitos PS5. Niin, nyt on se sitten tuossa testimenossa sitten se, että on se hyvä konsoli se on vaan, ja pelit on mahtavia. Joo, sellaista. Joo, kohta mä suon kahvia ja pääsen nauttimaan tästä mukavasta päivästä. Täällä ei nyt, ulkona ei nyt tuule. En tiedä sataako, ulkona on tommonen jännä ilma, että tiedät tuleeko vettä vai ei, mutta siellä ei tuule. Ei tuule ollenkaan mitään. Joo. Mut joo, tämmöstä niitä onneksi meikäläisellä olikin sitten. Oli sitten tossa digikamerassa, millä voi kans kuvata videoita vielä, vaikka se on vielä kunnossa. Vaikka siitä meni rikkoontu ton muistikortin ja akun se suojaläppä siitä pohjasta rikkoontui, niin silti sillä voidaan kuvata vielä ihan normaalisti videoita ja ottaa valokuvia, että se on ihan toiminnassa vielä, mutta sellaista. Se on silti toimii, se toimii silti ihan, että sitä voi ottaa valokuvia ja sun muuta, mutta mä en ole sitä nyt käyttänyt, herran hetkiin en ole sitä käyttänyt, ja sitten mä halusin, että kun digikamera ei hirveästi, vaikka sitä pystyy 4K:ta kuvaamaan, niin mä en sitä kuvaa 4K:ta. Ollenkaan. Meikäläisille tämmönen Panasonicin Full HD kelpaa ihan mukavasti. Et jos mä kuvaisin 4K-video, niin mun noi levytilat ei riitä millään, että mulla olisi saman tien levytila loppu, jos mä kuvaisin 4K:ta, niin mun levytilat loppuisi aika nopeasti, jos mä 4K:ta kuvaisin.
Kyllä nämä Full HD:tkin jo täyttää aika lailla levytilaa, mutta sellaista. Mutta joo, tästä se sitten kohta kahvilla mennään. Ja tota, täällä on alkanut olemaan aika viileitä jo täällä niin kuin sisälläkin. Niin on sitten ottanut villasukat käyttöön. Ottanut jo villasukat käyttöön, kun on aika viileä ollut tuolla sisällä sitten. Joo, mulla on vieläkin tää pahkasika täällä parvekkeella ollut pitkään jo. Kunnon pahkasika täällä parvekkeella. Täällä on tämmönen mainos, mutta en mä kerro tästä. Tässä on ihan hauska mainos. Ihan jees, jos jotkut tietää, mikä on pahkasika. Mä muistan kyllä tämän pahkasikan silloin, kun tuli tää pahkasika. Muistan kaikki. Muistan kaikki hauskat, niin kuin hauskat lehdet, kun tuli. Tuli myrkkylehti ja tuli pahkasika ja tuli kaikki herkut lehdet. Herkkulehdet tuli silloin aikuiseen. Ei nyt ihan aikuun, no melkein aikuiseen makuun, mutta ne oli silti vähän semmosia niin kuin tietynlaiselle lapsille tarkoitettu. Tai aikuiseen makuun vähän enemmäkseen. Vihreällä linjalla mennään. Näin. Mut joo, nyt mennään suomaan sitä kattoon, että suoraanko kahvia ja siitä aloitetaan tästä päivästä sitten mukavasti. Tässä on mukavan viileä tässä. On tässä parvekkeella sitten. On sitten ollut mukavan viileä tässä nyt tässä partsilla. Ja... joo. Tossa mä ihmettelin sitä uutista. Mä ihmettelin sitä, että tossa oli tota, niin kun, oli näyttelijä. Se Tom, niin kun näyttelijä Tom Hanks. Ja sitten sen hänen vaimonsa, niin... he olivat sairastuneet tähän tautiin, niin kun oli saanut sen taudin, eli ne oli saanut taudin. Ja sitten siinä uutisissa luki sillä, että nyt sitten niiden poika, niin kun sitten, miten mä sanoisin sillä, että se niin kun propagandaa tähän, niin kun, rokotevastaiseen kampanjaan se niin kuin provosoi sitä, että ei rokotetta, vaikka ne, kun sen vanhemmat oli saanut sen taudin jo, niin sitten se jotenkin provosoi siinä kampanjassa, kun täällä on muitakin tiettyjä tahoja, jotka provosoi tota, sitä rokotetta vastaan. Ja täällä on muita, niin kuin, mutta ei siitä sen enempää, siitä vaan uutisissa oli. Mutta nyt laitetaan kahvia ja oikein mukavaa. Niin kuin tätä, mikäs täällä on? Tämä tee on yhtä ihana kuin Tampere. Nauti ennen kuin joku muu ehtii. Nauti teetä ennen kuin joku muu ehtii. Pitäis varmaan taas luikauttaa testi. Tätä luikauttaa illalla varmaan tästä, minkälaista olisi tämmöinen tee sitten, Tampere-tee sitten. Sai tossa, teetä on saanut sitten. Se oli ihan hyvääkin. Joo, tästä sitten pumputtajaan tätä, laitetaan kahvit ja... näillä eväillä, kato, aloitetaan sitten viikko käyntiin mukavasti kahvin voimalla ja... kahvilla aloitetaan tämä aamu tästä ja... katsotaan sitten. Juu, ja tossa löytyi yksi pyyhe, mikä oli hukassa oli tossa, niin se löytyi sitten. Niin mä täytyy sekin käydä nappaamassa itselle sitten taas, että se ei enää sitten mene hukkaan, että mä voin sitä sitten käyttää semmoista pientä
mikä oli tullut, mä en tiedä, onko mä näyttänyt sen videolla, mutta semmoinen vaeltajan retkipyyhe joskus tuli, tuliko se nyt, mä taisin sen, joo, siitä on aikaa, kun mä oon sen hommannut sitten, oikein sinne kunnon retkipyyhe, että sitten kun tarvii pyyhettä, niin se on hyvä olla mukana, sinne retkipyyhe, joka kuivuu aika nopeasti, niin sitten on hyvä olla semmoinen pyyhe sitten, että jos niin kuin vaikka pyöräilee tai liikkuu kävellen tai muuten, jos haluaa mennä uimaan, niin sitten sillä voi vähän kuivastaa nopeasti sillä semmoisella retkipyyhkeellä. Sitten se retkipyyhe kuivuu nopeasti, niin se kuivuu mukavasti semmoinen retkeilypyyhe. Niin se on siitä hyvä olla semmoinen tietyn kokoinen pyyhe sitten. Missä mun kahvikuppi on? No ei ole tässä ainakaan mun kahvikuppossa, tässä näin. Mutta tällaista täällä. Tästä. Ei kun hetkinen, mun kahvikupposta piti olla tässä. Ai niin, ei mulla olekaan tässä kahvikupposta nytte. Tossa mä just katon, onks toi säätieto vai mikä tuota nyt tulee, mutta. Ei ollutkaan mulla kahvikupposta, kun mä muistin, että mulla olisi kahvikupponen tässä, mutta ei mulla ole mitään kahvikupposta, kun se oli karstottunut niin pahasti se kuppi, että mä laitoin sen pesuun. Se oli niin karstottunut, että mä laitoin sen pesuun. Astian pesukoneeseen, mulla olisi tässä myrkkykuppi toinen. Ja täällä olisi myrkkykuppi kolmas, mutta nämä on tämmösiä pieniä myrkkykuppi, pieniä myrkkykuppeja noin. Ne on pieniä kupposia. Niin pitäisikö meikäläisen nyt sitten tempasta? Mut mä en viittis ottaa, ettei tää hajoo sitten särkyvää, niin mä ihan viittis tempasta käyttöön tästä nytten, mutta kai se polkastaan sitten ensimmäiset hyvät kahvit tällaisesta. Pitäisikö polkasta kahvit, ensimmäiset kahvit tällaisesta? Eiköhän tää ole tarkoitettu käytettäväksi tämä kuppi. Kyllähän tämä kahvikuppi säilyy käytettävyydeltään mukavasti, kun tämä vaan pitää huolehtii hyvin tästä kupista, eikä tälle näyttely mikään säilytyskuppi, että tästä ei koskaan juoda, mutta pitäisikö nyt laittaa tähän varaa 100% kahvia K18, niin pitäisikö tästä tehdä itselleni, uusi kahvikuppi, eikä vain sitten pelkästään. Mutta katsotaan nyt, toi on vähän liian pieni toi kuppi, tää on vähän isompi, se näkeekin, että tää on paljon isompi, mutta ei se mitään sitten, että joutuu sitten kauhoon enemmän kahvia, jos mä otan tämmösen pienemmän kupin, niin nää on kaksi aika. No sitten mä voin juoda kahdesta kupista, voin mä juoda kahdestakin tällaisesta. Kahdesta tällaisesta voin hörppiä sitä kahvia, niin mä saan kahdesta tällaisesta. Niin mä saan saman verran kahvia kuin tällaisesta isommasta, niin tää vaikuttaa se, että se olisi vähän isompi. On se pikkusen isompi, on se vähän isompi, mutta joo. Mutta ei se mitään, niin tosta vaan sitten, no, tästä vain sitten kahvia koneistoon. Näin se vaan menee tästä näin sitten. Ai, on se vaan. On toi tummavahto vaan hyvää, toi Kultakatriinan. On toi tummavahto vaan niin hyvää tämä. Kultustekatriinan tummavahto. Tummavahto on ihan hyvää. Vain kolmonen. Se on, ajatelkaa, vain kolmonen pahtoaste. Ajatelkaa sitä, että se on kolmonen pahtoaste. Kun tämä on jo kutonen. Tämä on 3 kertaa vahvempaa pahtoasteelta, mutta tämä onkin kofeiini tuota kahvia on tämä. Lidlin tämä Pellaron Gold 100% arabia kahvi. Näin.
Kofeiiniton pikakahvi. Laita kuppiin 2 teelusikallista kahvia. 2 teelusikallista pikakahvia. Näin, onhan täällä kultakatriinan sitten tämä. Semmoista. Joo, ei toi vasen käsi on ihan surkee pumputtaja painaa. Vasemmassa kädessä ei ole mitään voimaa painaa pumputtaja. Mutta joo. Tästä sitten sukelletaan tähän aamuun sitten vaan teille kaikille. Kotikatsomon puolelle sinne kotikatsomoon sitten teille kaikille. Ja ei muuta kuin oikein hyvät alkuviikot teille kaikille ja oikein mukavaa alkuista aamua teille kaikille ja sinne kouluun ja sinne sitten, että olkaa koulussa ihan ihmisiksi, näin, mutta ei siitä sen enempää sitten, näin. Nyt alkaa tämä, mitähän tuo Ylen kanavalla on, mä en tiedä yhtä, mitä siellä nyt lukee, mutta tästä voidaan samalla vilkaista uutiset nopeasti tähän aamuun. Uutiset. Iltalehti vaan. Ei iässä, hitto. No niin, mitä täällä sanotaan? Ja siellä on joku sekasorto Kolumbian kentällä. Yhdysvaltojen joukot ampuivat ilmaan. Siellä on jotkut on tehnyt bisnestä. Jotkut on perustanut yrityksen ja tekee bisnestä. Oho, nyt on ennätysmäärä lapsia sairaalassa pandemian takia USA:ssa. Kyllä tää ottaa koville tää pandemia nyt, mutta ei auta itku markkinoille. Eiku tässä olikin plus lukijoille, ei pääse lukemaan, kun se on plus lukijoille. Tämä toi tilanne, plus lukijoille on toi. Plus lukijoille oli toi juttu. Sijoittaja on voittaja. Joo, sitten tässä tämä on hyvä uutinen. Suomeen iskee loppukesän myräkkä, sää muuttuu kuurosateista kaatosateeksi. Maanantaina sää on viikonlopun kaltainen yli ympäri Suomen esiintyy sadekuuroja. Lapissa jatkuvan piakin sateita kertoo Forecan päivistä ja meteorologi Rinne kertoo. Paikalliset kuurot saavat kuitenkin väistyä tiistaina, kun rankkasateiden työntyy tilalle. Rankkasateet leviävät maan eteläosaan tiistai-iltana kiviikon vastaisen yön aikana. Sateet leviävät edelleen syvemmälle maan etelä- ja keskiosaan. Sateet ovat
kaukamilla keskiviikon vastaisena yön, mutta vielä keskiviikkoon sadetta saadaan oikein kunnolla. Sadetta ennustetaan tulevan muutaman tunnissa maan eteläosassa, missä vain Vaasan ja Pohjois-Karjalan eteläpuolella paikoitellen jopa 30 milliä yhteensä yön aikana, Rinne kertoo. Rinteen mukaan sateen liittyy myös kova tuuli ja tuulen voimakkuus vaihtelee paikoilla paikallisesti paljonkin. Tiistaina keskiviikon välisen yön on ennustettu myrskypuuskia Suomenlahdelle. Kovaa tuulta on luvassa myös rannikolla, maan keskiosassa ja itään luvassa puuskaista tuulta. Itä-Suomessa jopa pieniä mahdollisuuksia tuulivahinkoihin, Rinne toteaa tiistain. Iltana voimakkaat sateet tulevat siis etelään. Keskiviikon vastaisen yön aikana sade liikkuu kohti pohjoisen, joten keskiviikko aamuun mennessä etelässä sade on jo loppunut ainakin väliaikaisesti. Runsaat sateet liikkuvat keskiviikko aamuna Pohjois-Pohjanmaan ja Lappiin etelään osiin. Sadepäivä koko maassa. Paikoitellen vettä voi sataa jopa yli 50 milliä, joka on todella raju sademäärä, Rinne kertoo. Tilastollisesti elokuu on Suomen sateisin kuukausi, joka on elokuun keskimäärin. Sademäärä on noin 80 millimetriä, joten merkittävä osa kuukauden sateista voi tulla parin vuorokauden aikana. Väliaikaisesti tulee aika syksyinen ilma, vaikka tilastollisesti ollaan vielä kesän puolella. Että sellainen juttu. Hiukan haisee palaneen neille metsälle, kun Kolumbiassa varmaan josella kriite en tiedä mitä se tarkoitti, mutta noin. Siinä oli uutista kerrakseen, onko tässä mitään muuta? Ai niin, sit mun piti käydä kattoon tonne. Noin, ei kun mä menen tänne, sitten katsotaan tänne. Mun pitää katsoa tää juttu täältä sitten kohtaa. Katson, onko täällä, täytyy katsastaa, onko Telialla mitään tarjouksia. Mutta ei tässä sen ihmeempää, niin mä rupeen tässä siikailemaan tarjouksia ja sun muita ja tällaista huikeita juttuja. Ja uusi tietokone edullisesti tutustuu alle 500 maksaviin tietokoneiden laajaan valikoimaan ja löydä omasi. Maksa kerralla tai osissa ilman korkoja ja kuluja. Sitten näin. Sitten täällä on tilaappas nytten Samsung uudet nyt tilattavissa. Samsung Unapred tilaisuudessa ensimmäinen elokuuta julkaistiin monia uutuuksia. Päivänvaloon näkivät markkinoilla tulevat Galaxy Z Flip 3 ja Galaxy Z Fold 3 puhelimet, upeat Galaxy Watch 4 ja Galaxy Watch 4 Classic älykellot sekä vastamelulla varustetut Galaxy Buds 2 Bluetooth-kuulokkeet. Eli Galaxy Flip Fold 3 256 gigan
256 gigasella on hurja hinta, no etuus, 89 euroa etuutta, mutta silti se on ihan hirveä hinta, suoran hinta, 1879, sitten on toinen Galaxy, Galaxy Z Fold 3, 512 gigaa, 1979, sitten on Galaxy Fold, Galaxy Z Flip 3, 128 giganen, 1079, sitten on toi sama Galaxy Z Flip 3, 256 gigaa, niin 1150 pyöristettynä, hittonoo hinnoissa. Kyllä on, kyllä Apple, kyllä Samsungin osaa kans samalla lailla hinnoitella itsensä pilviin. Vähän niin kuin Apple on, hinnoitellut itsensä ihan Applekin on hinnoitellut itsensä ihan mettään asti. Ne ei ole kuluttajille tarkoitettu, ne on vain rikkaiden puhelimia, noi Applen tuotteet. Ne on vain rikkaille, Applen tuotteet on rikkaita varten, ne on vaan tehnyt itsestään rikkaiden leluja. Apple on tehnyt itsestään näin. Apple on tehnyt itsestään vaan rikkaiden leluja. Ei tavallisella kadun tallaajalla ole varaa mihinkään Applen tuotteisiin. Näin. Kun Applen tuotteet on niin... No on ihan... Jos täältä pystyt, nyt jos mä täyttä äkkiä puhelimet... Jos mä tätä jonkun Applen tuotteen katon nopeasti, niin no ihan hirveissä hinnoissa. Sitten täällä oli tarjouksena, olisi ollut, yksi puhelin olisi ollut tarjouksessa oikein kunnolla. Se oli loppu, se oli ollut, mikähän se tarjous oli, 60, olisiko se ollut 69 euroa vai 70. Ja puhelimen lähtöhinta on yli 100 puhelinkin, se oli yli 100 puhelin se oli. Se taisi olla joku Motorola vai mikä hitto se oli, niin... Ois kiinnostunut, mutta se oli loppu, se oli niin kuin, tarjous oli loppu, mutta joo, varastossa se oli loppu sitten. Toikin on ihan okossa hinnassa vielä ollut tämä Nokian 2720 flip phone ollut ihan jees. Tämä flippifoni ihan jees ollut tämä puhelin. Ihan jees. Ja tässä on se ainoa mikä huono puoli tässä tai semmoinen tietty juttu tässä on tässä puhelimessa. Tämä on niin kuin näyttää 4G liittymä, että on 4G-liittymä. Että sinulla on 4G-liittymä. Ja todellisuudessa, kun sä puhut puhelimessa, niin sinulla on 3G-yhteys. Se ei ole 4G, kun sä puhut puhelimeen näin, niin se tulee, sinne tulee, kun mä oon katsonut, sinne tulee 3G-yhteys. Mä en tiedä, miksi se tulee 3G-yhteys. Mutta ei siitä sen enempää. Nyt mä lopetan ja päästän teidät rauhoittumaan. Vaan... Aloittaa tätä päivää sitten mukavasti siellä, missä ikinä videon katselet. Tai sitten kun videon katselet, niin tämmöistä. No just missä kunnossa justiinsa. Mutta joo, ei tässä nyt sen kummempaa, niin näillä eväillä sitten tähän aamuun sitten vaan. Eli ei muuta kuin oikein mukavaa aamua teille kaikille ja katsellaan ja näkyillään taas tästä sitten. Sitten, niin ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Oikein mukavaa viikkoa kaikille. Tästä alkaa 16.
8. eli 16. elokuuta alkaa tästä ja tästä polkastaan käyntiin tämä päivä. Kahvin voimalla, kahvia naamariin.